Moikka. Moi moi. Siellä oli tämmönen jättihetelmä ja ei ole vissiin toivottu, mutta tykättiin ottaa nyt tähän väliin hottipottia. Eli olisi perjantain pelivideo ja Jane ottaa ohjat. Meillä on 157 eukkaa. Sen tuli vähän lottovoittoja. 28 eukkaa muistelisin, että lottovoittoja tuli yhteensä. Jee. Jokerista lähinnä. Mikä se olisi panos? Vedetäänkö muutama eukan patilla? Ja no, kokeillaan. Sovitaanko me joku budjetti tähän, minkä asti? 130. No ihan ehdottomasti maksimissa. Pistetään pyörimään. 135 olisi ehkä semmoinen. Niin kuin. Joo, no pistetään pyörimään. Katsotaan, jos menee hyvin, niin tässähän pelaillaan pidempäänkin. Eikö se? Niin, mitä päästä voittoja ottamaan. Niin. Onko sitä vaan noissa kolmessa, neljäs kelassa? Joo, ja tosiaan, mä en nyt sit muista, mulla on vähän huono kirjanpito ollut, että jos oot toivonut jotain ja peliä ei ole näkynyt eikä kuulunut, niin hihkase nyt kommentteihin ihmeessä, että pelejä saa toivoa. Meidän kohtaa vielä toisaan. Ei olisi kannattaa. Joo. Se tarttuu. Mut joo, mennään vähän tämän tyyppisellä linjalla tänään. Ja se toinenkin peli on vähän niinku samanoloinen tai jotain samaa. Kyllä toi tuplattava. Ja kokeillaan ihan tappiin asti. Tai sitten tätiä sit keskellä. No mikä? Kokeillaan täti keskellä. Varmaan. Voi joskus tulla. Kun ei ollut edes lähellä. Niin, Wildia tulee ihan hauskasti. Tosi kiva. Tämmönen seminätti. Ihan hyvä. Pelit jatkuu. Oli tossa jotain uutuuspelejäkin taas Veikalla. Tuli ilmoitusta, mutta se oli joku... Joku semmonen, että katsotaan sitä joskus myöhemmin. Se ei ollut siis Veikkauksen omaa tuotantoa. Kunnon kosahdus. Ah. Tuut. Rypätään kovalla tää musiikki. Musiikki tässä niin kun suhteessa. Niin se kovenee sit kun sä painat niin sitä namiskukkelia siinä. Juu. Mä kattelen noita meidän säätöjä tuolla, että... No hei, sitä voi vähän. Ehkä se vähän hiljenee. Toivotaan nyt. Ehkä meidän puhetta ei kuulu. Niin, no. Sori kuuloke ihmistä. Ja kaikki muutkin. Eikä meidän jutussa paljon järkeä ole. Ei, häikuolista. Urheiskaa tohon keskelle tuli. Kivasti. Nyt se alkoi imuvaihe. Joo. Eukan... No eikö noin luumut? No niin, eukan patilla imee kyllä nopeaa. On tässä Veikkauksen pelissä kohtuun nopeita. On, tässä on mun mielestä yllättävän nopea kierros. No eikö noin appesiin mukaan? Ei se ole voittolinja. Tutkimattomat on voittolinjojen tiet. Megapottia joskin jo melkein 300 tonnia siellä, että kyllä ihan kelpaisi. Ottaisin mä ton 100 tonnin superpotin tuosta. No niin, nyt sitä bonusta. Bonukseen. Mä katson, me ollaan tässä pelattu ihan hirveellä summalla tätä. Nyt otetaan tuplaus. Täti keskeltä. Tulee taso. Nyt tulee toi runa. Ei. Ei. Edelleen. Tästä muutaman vielä pyöräytän. Niin. Joo, mä en sitä, että vähänkin haluaisi sitä toista kuin käydä. Teikäläisen hottipotteilut syö kuule nyt ihan koko pelikassa. Kiusaavaa.
Tää on ihan kiva. Joo, näin oli näppylät. Nyt vaihtuu peli. Nyt olisi voinut tulla tuohon ekaan toi. Olisi voinut. Se olisi ollut muuten. Mitähän silläkin olisi saanut? 105. Se olisi ollut aika nätti. Joo, mutta kokeillaan sitten semmoista meikäläisen poimintaa. Joo. No niin, sitten on netenttiä, mikä sieltä tulee. Twin Spin, yes. Mm-hmm. Ja Mega Waves. Hei, siis kaksi ihanuutta yhdistyy, niin voiko olla jotain ihanampaa? Pistetään semmoinen semipanos 50 sentillä ja tuosta. Tässä on taas sitten tosi hiljaisella äänellä. Eli tässä on tätä Twin Spin -lukitusta ja sitten tää tämmönen Mega Waves-tiputtelu. Mikä sen nopea pelikierros on? On, mutta kun veikalla ollaan, niin kai siinä joku hidastin on siinä sitten kuitenkin. No niin, hyvin tuohon eteen, ai. Ootas, mitäs nois katterit nyt tekikään, niillä pääsi johonkin puoluksi. Mä äkkiä vilkasen täältä näin. Avalanssitoiminto Wildia on. Joo, okei. Tulee Frame Spinnit skattereilla. 5 pitää saada. Joo, se on aika vaikeeta. Ei ton enempää. Tässä on jotenkin kauhean hiljaisella ääni. Tää sieltä nyt pistää lisää, kun kuuloko ihmiset huutaa. Ai niin joo. Mitä sä teet? Ihan jos pistät totta. Ihan omasta ruuvaat lisää volaa. Kauheeta. Joo. Huomaa taas, että vähän viikko kulunut ja väsynyt, niin kaikki namiskukkelit meillä. Missä sattuu? Siitä olisi tullut nätti toi baarit. Paili sinne väliin. Timangia. Joo. Kun olisi tullut ysiltä. Kyllä vasta se osaa kiusella. Hyvin joo. Suunnitellut ja laittanut. Osaa ne tehdä, joo. Jotenkin noi symbolit voisi olla vielä vähän semmoisia mehukkaampia, isompia, että meikäläistä houkuttaisi enemmän. Mut kyllä se noita skattereita tuohon viljelee. Kyllä se voi olla ihan semi-mahdollista saada joskus ne. Kerro, jos olet saanut. Tuliko mitään sitten freespinneistä? Voiko tuohon tulla skatterit noille tuplakeloille? Niin, en tiedä. Katos, Wildit auttoi sieltä. Joo. Mut on tästä plus miinus nolla pyörittelyä vielä toistaiseksi. Nyt tuli jo vähän jotain. Timanttia, no niin, heti. Mut ei ollut tarpeeksi monta timanttia. Että olisi. Se oli tollanen. Tollanen vaan. Joo, ja se voisi ottaa vähän niin kuin useamman kelan nyt tuosta kiinni, että ne on vielä vähän tämmösiä kahta ja kolmea. Voi. No, nyt se lakkas ihan kokonaan. Se lakkas, no vähän tulee jotain, mutta 25. Puolet takaisin. Nyt onko niistä kaasti iloa, että se tuolla laidassa pyörii? Tule siihen eteen nyt pyörimään. No niin, nyt lähenee. Ei. Ei voi. Ei oli siellä kuutua. Kato. Kirsikka, jes. Hyvä. No niin. No. Joo niin, nyt alkaa näyttää siltä. Pitääkin.
Nyt Anna, sieltä se skatteri. Jo sieltä tuli skatteri. Yes. Pitääkö niitä olla? Kato. Kato. Huhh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 uh
Jes. Näin. Hyvä, Vaidia. Pystyykö tässä saamaan vielä lisäspinnejä noilla skattereilla? Niitä tuossa näkyy tulevan kuitenkin. Kyllä mä luulen, että on 16 euroa voittuja. Joo, hyvä. Ja on 10 spinniä jäljelläkin vielä. Tupla Wilde ja 2 siellä, nätisti. Näin, näin. Mä tykkään näistä megavisa Jukka-Pekka Palo-tehosteista tässä näin. Onko se mun megatyttö, Marinka? No niin, 9 sieltä. Ai ai, S-säkin olisi ollut kivasti, mutta eipä osunut. Mm. 9. 10. S-sää. Kaikkea. Timanttia. Tämä on 35 euroa. Hyvä homma. Alkaa spinnit vähene. Kato vielä, ei kuin 10 että tohon eteen. Tässä on se nyt sitten viimeinen. On. Annasti jotain sitä. No ainakin jotain vähän. Kympit. Jätkät. No jotain. Digikoliko. Ja melkein 37 euroa. Joo, onhan tää ihan makee. Kiva peli. Aina kun voittaa, niin on kivaa. Eiks niin? On. Katson vaikka mustaa ruutua, kunhan vaan voittaa. Pitäisikö vielä kokeilla vai pistääkö me... Pistetään tuohon 175 vai? No vaikka. Älä nyt kuule. Oho. Onks kelloa tullut tuohon? Tappas nyt, no niin. No niin, no nyt siihen. Ai, ai, ai. Oi. Mä otan tosta vielä yhden sanan, sen nätti tasasumma tonne. Ja... Tämmöstä tänään oli. Joo. Oli ihan hauska. Vähän mukavemman näköiseksi taas toi summa. Joo, kyllä. Kyllä se siitä taas kuihtuu sitten, mutta joo, ihan näin on hyvä lopettaa tähän. Jeps. Ja mitä tykkäsit Twin Spin Megavacesta, ootko kokeillut? Kyllähän tää minun mielestä hauska peli on. Pelataanko uudestaankin joskus? Joskus voi. Vähän mä olisin toivonut. En mä sulta kysy, katsojilta. Joidaan pelata munkin puolesta. Joo, ei kai siinä mitään viikonloppuja vaan kaikille. Oikein hyvää viikonloppua. Keskiviikkona sitten taas arpaa ja perjantaisin tulee näitä pelivideoita. Mm-hmm. Ja siihen väliin kaikkea muuta. Ei muuta kuin moi! Moi moi!